Ja niin kuin usein otteeseen on sanottu, niin eilen aamulla siis Matti Nykänen vapautui vankilasta. 7.30. Me oltiin Haukkana paikan päällä ja tässä raportti sieltä. Tätä on odotettu. No ei ole. No ei varsinaisesti. Kello on nyt 7:21. Me ollaan täällä Kylmäkosken vankilan edessä. Muistaakseni Matti on vapautumassa täältä eikä siitä toisesta vankilasta. Täällä on enemmän toimittajia paikalla kuin MTV3 ulosmarssissa. Mervi on tuossa autossa ilmeisesti. Me mennään Sopuliinan paikalle kuvaamaan. Hei Mervi, minkälaiset tuntemukset, kun Matti vapautuu? Moro. No, mahtavat tietenkin. Upeat. Ihan 13 kuukautta odotettu, niin kyllä se tuntuu tosi upealta. Matti Nykänen vapautui ihan hetken kuluttua tosta. Ne on pitänyt sitä tällä tavalla niin kuin tämmöisten tiiliseinien takana, mutta ei enää. Niin kuin Matti itse sanoo, että Mäki-Kotkasta on tehty häkkilintu. Mistä saakka sä oot odottanut täällä? Mä tulin tuossa 11:30 aikaa illalla, koska vankeinhoitoasetus antaa mahdollisuuden siihen, että vankilajohtajan luvalla voidaan vapauttaa heti kun vuorokaus vaihtuu. Mä oon nukuin tuossa tienposkella 3 tuntia, mutta Onko tämä sillä tavalla, että sä et luota, mitä tiedotusvälineet sanoo tästä tapauksesta, niin sun täytyy tulla itse katsoa paikalle? En mä tiedä, ei ne kaikki ihan aina välttämättä paikkansa pidä. Kyllä pitää. Kaikki. No ehkä teidän ohjelmat on poikkeus. Huomenta. Huomenta. Mervi Tapula-Nykänen odottelee Mattia. Kaampiakin tulossa. Kyllä on sanonut syövänsä aamupuuroa ja sitä ennen kohta tulee. Selvä, kiitos. Hei. Kyllä kotonakin on aamupala ja sauna kuumana. Siellä olisi pitänyt laittaa viesti tosta, että ei tarvi syödä. No niin, no joo, mutta kyllä tietysti ihan. Matilla on 5 metriä vapauteen. 3, 2, 1, 0. Huomenta. Matti, mitkä on ensimmäiset ajatukset? Niin, ei tässä varmaan hirveästi nyt vielä mitä ajatuksia ole, koska tää tehdään paljon tässä vastassa, mutta kyllä hyvillä mielin ja vahvimpana, kun tänne tullessa tietenkin lähden täältä. Sä jäät sinne ilmeisesti aamupalalle vielä. Joo, hyvään talon tapoihin kuuluu tarjota aamupalaa, kun lähdetään näitä ulos. Ja tässä Matti Nykänen siis askelee ensimmäisiä askelia vapauteen. Tää on ollut fantastinen päivä. Tää on voitto suomalaiselle oikeusjärjestelmälle. Ja journalismille.